Niin kuin maisemista otsikos pystyy päätellä, niin ollaan menossa Vantaan Yamaha Centerin käymään. Siellä on meitsillä koe jo varattu uudelle 2024 vuoden Yamaha MT-09. Ajokausi alkaa tulla pikkuhiljaa päätökseen. Vielä pikkusen lämpimiä säitä on jäljellä, mutta mun oli pakko puristaa vielä tälle vuodelle. Nopea koe jo tuolla MT-09, koska tuo on niin mielenkiintoinen pyörä. Mä oon halunnut päästä testaa tuota moottoripyörää. Kiitos, kiitos. Joo, rekkakuski tykkää äänistä. Mut tosiaan mennään tonne Yamaha Centerissä käymään. Mulla oli tänään vapaa päivä. Mä ajattelin, että miten paremmin viettää, kun mennä koajaa uutta Yamaha MT-09. Pikkusen uudistettu toi 2.4 vuoden malli tohon 2.3 malliin. Ulkonäkö nyt on varmaan semmonen isoin muutos, mitä siinä on tehty. Siitä mä tykkäsin tosi paljon. Mun mielestä toi 2.3 vuosi malli ulkonäkö, se ei välttämättä ollut niin magee, että kyllä tää 2.4 on tosi paljon siistimän näköinen, se maski varsinkin tossa pyörässä. Silloin muutenkin teknisesti vähän jotain uudistuksia ja näin. Mutta ajellaan tuohon parkkipaikalle ja napataan toi Yamaha tosta ajoon. Täältä saa vaihdettua, painat tosta mode, 4 eri karttaa, eli Rain, Street, Sport ja sit Customi 2 ja 1. Eri sitten keulumisen esto, sutimisen esto. Saa sitten niinku, periaatteessa silloin kun sulla on Sportti, niin sulla on kaikki ykkösellä, niin silloin saa. Okei. Noita saa customoida sit erikseen. Tyyli toi Street, se nyt on semmonen tasapainoinen kaikki. Laittaa Sportille, niin se voi kokeilla, että joo, mitä se on siitä. Okei, niin tässä oli Akra-putki, kuulosti ainakin siistiltä. DB-killeri otettu pois. Joo. Ei mitään. Kiitti paljon. Meitsi sai nyt pikkuun esittelyn tästä prätkästä. Ihan sikasyksin näköinen. Tuo oli SP-malli myös sisällä. Ja SP-mallissa on Öhlinssin iskari edessä ja takana sekä sit vähän järeämmät jarrut. Ja mikä mulle tuli yllätyksen, mä luulin, että tää pyörä tulee olemaan ihan vakio putkistolla ainakin niinku. Sitä mä otin nettisivun mukaan, että täältä löytyy saldoa tätä MT-09 uutta 2.4 vuosimallia, mutta siinä on vakio putkisto, mutta tässä on Akran täysputkisto. Ihan törkeä siisti äänet tässä pyörässä. Voitais itse asiassa aloittaa, shikailla vähän minkälaista äänet tässä moottoripyörässä on. Eli tästä lähtee käyntiin. Tässä on ihan kokonaan uuden näköinen tää starttinappi. Tosi siisti kuulonen prätkä. Ei viitti nyt liikaa vääntää kaasua, kun ei ole ehtinyt lämmetä tää prätkä oikein, mut pyydän puheet, lähdetään tien päälle ja fiilistellään tätä prätkää. Tää on tosiaan eka kerta, kun mä ajan täällä uudella MT-09. Jonkunlaisia just teknisiä uudistuksia tässä on. Mä huomaan heti alkuun, että tää niinku on kyllä niin erilainen istuma-asento kuin nuras. Mä oon tottunut ajaa tuolla nuralla niin paljon, että tää on tosi paljon matalempi tää prätkä. Mut joo, pyydän puheet, lähdetään tien päälle. On kyllä tosi rennon tuntunen ajaa heti lähtöön. Tässä on niin kevyt kytkinkin. Mä oon tottunut just semmoseen kunnon jäykkää kytkimeen. Kun tuolla nuralla tulee ehtuu niin paljon, lähinnä kaikki mun arkinen ajo, niin ei oikein osaa odottaa tämmösiä ajo-ominaisuuksia. Tää on tosi siistin kuulinen tää prätkä. Käydään vaikka tästä tonne vasemmalle. Voitais mennä melkein suoraan isolle tielle ja käydä lämmittämässä tää moottoripyörä. Ja mä en oo varma, että onko tässä joku automaattivilkkujärjestelmä. Että tää vilkku niinku automaattisesti menee pois päältä, kun tekee käännöksen. Mutta ainakin aika erikoisen näköinen toi vilkkunappi. Sitten tuolla alla on noin hätärit ja töötin saa tosta. Ja mun muistaakseni nämä MT-09, nämä uusimmat, niin nämä tulee vakiona vakionopeuden säätimen kanssa. Mä en oo ikinä aikaisemmin testannut vakionopeuden säädit moottoripyörässä. Mut mä oisin kuvitella, että se on ihan rentoa, kun ajelee jotain pidempää matkaa motorilla, niin heittää vaan vakkarin päälle ja antaa prätkä kruisailla eteenpäin. Käännytään tästä vasemmalle, mennään suoraan tonne isolle tielle tosiaan. Ja quickshifterihän näistä löytyy mun muistaakseni myös ihan vakiona. Ja taisi olla uuden generaation, olisiko ollut Yamahan 3. generaation quickshifteri, niin voitais melkein tyyppää tota shifteriä heti. Hyvin paksu. Koetaan nyt pysyä laillisissa nopeuksissa vielä tämän prätkän kanssa, mutta hyvältä kuulostaa ja tosi smoothin tuntunen toi shifteri. Tuntuu, että vaihtaa vaihe tosi herkällä. Et mulla oli aikaisemmin tosiaan mun aikaisemmassa MT-09, niin siinä oli vähän jäykkä väli se shifteri, varsinkin jos niinku pienemmillä vaihteilla ja pienemmissä kierroksissa vaihtaa vaihetta, mutta tää on tosi smoothin tuntunen. Tosi siistin kuulinen mörinä tässä prätkässä ja käännetään tonne Hämeenlinnan suuntaan, mennään isolle tielle, niin saadaan vauhtia vähän enemmän. Okei, eli nämä vilkut toimii silleen ainakin, että kun painaa suunnan, niin täytyy painaa uudelleen, niin se lähtee pois. Tuo on ihan fiksu, mä voisin kuvitella, että tuo on hyvä ominaisuus, kun siihen tottuu. Downshiftataan vähän. Törkeen siistin kuulinen prätkä.
Tää on tää Yamaha CP3, mä tykkään tästä koneesta tosi paljon. Mun muistaakseni tässä ei oikeastaan mikään moottorin suhteen muuten ole vaihtunut. Et edelleen Yamahan tää CP3:n kone tehoo semmoset 117 heppaa, jos nyt en väärin muista. Mennään vähän syvemmälle tätä Tampereen motoria, päästään tuonne 120 nopeuksiin, niin voidaan ottaa pikku kiihdytyksiin, mut tosi siistin tuntunen moottoripyörä tähän asti. Tää tuntuu niinku tosi kevyeltä ajaa. Se on just missä mä tykkään näissä Yamaha MT-09 platformissa, niin tämän moottorin tehotuotanto on tosi semmonen tasapainoinen ja mulla on nyt Street ajomoodi päällä. Tässä oli Monteri ajomoodi, mutta tää ei oo mulle niin tuttu pyörä, niin pysytään tän koeajon ajan ainakin tässä Street moodissa. Tää mittaristo mun muistaakseni myös on vaihtunut tässä vuodenvaihteessa. Siellä meni nätti S-tonni RR. Otetaan tähän pikku kiihdytys, pudotaan kolmosvaihteelle. Löytyy tästä pyörästä ehdottomasti tosi hauskaa. Mutta tosiaan ajokausi oli tulossa päätökseen. Mun oli pakko tulla koajaan vielä tätä MT-09, koska tää oli varmaan moottoripyörämessuilla semmonen meitsin isoin mielenkiinnon aihe, kun mä näin tän. Ja varsinkin se SP-malli. Mun mielestä se SP-malli noin lisävarusteilla oli just semmonen, mitä mä voisin haluta mun kakkosprätkäksi tohon Nudan rinnalle. Tääkin värimalli on tosi makee. Mun muistaakseni tästä sai myös semmoista ihan kokonaan mustaa sekä vähän semmonen niinku pehmeä sininen sävy. Semmonen vaalean sininen MT-09. Mut et värimalleja löytyy ainakin tästäkin prätkästä sit vähän eri makuihin. Se SP-malli on niinku meitsin lemppari. Tää oli kyllä kiva, että tässä oli tää Akran putkisto. Mä en yhtään osannut ottaa, että päästä ajaa näin siistin kuulosta moottoripyörää, koska kyllä se on vaan fakta, että heti kun laittaa jonkun tehoputken tähän CP3, niin tää pääsee silloin oikeesti vasta loistaa. Mennään tästä ylös ja laskeudutaan takas motorille, koetaan ottaa semmonen yksi vähän räväkämpi kiihdytys. Mut tää shifteri kyllä, mä tykkään tästä tosi paljon. Tää on tosi jotenkin niinku reagoiva. Huomaa kyllä tämän kehityksen, mikä tässä tekniikassa on. Et mä itsekin rakastan teknologiaa ja kaikkea niin innovaatioa, mitä moottoripyöriin tulee. Mutta se innovaation muoto mun mielestä pitää tulla siinä, että se teknologia parantaa sitä moottoripyörää, eikä tee siitä hankalempaa. Eli siis mitä mä meinaan tällä on, että kun tulee lisää uutta tekniikkaa moottoripyöriin, niin mun mielestä pitäisi samalla tulla sitä niinku helpottavuutta. Et ei todellakaan saisi olla niin, että tulee uutta tekniikkaa, paljon lisää moottoripyörää, sitten sen jälkeen huolettavuudesta tulee paljon hankalempaa. Et en tiedä miten tää uusi tekniikka tässä MT-09 sitten. On kyllä vaikea pysyä laillisissa nopeuksissa tällä prätkällä. Täällä oikeesti haluu vääntää tätä kaasua. Siis huomaa niinku, että me ei olla vielä edes sporttivaihteella tässä on näin hyvin vääntöä. Mut tää on just tää CP3-kone, nää kolme sylinteriset koneet, niin tää vääntö ja tehotaan tossa semmonen tasapaino. Tää sopii hyvin just niinku mataliin nopeuksiin, mut sit korkeat nopeudet myös. Musta tuntuu, että tää on elementissään niinku molemmissa. Voitais testata, että vakionopeudensäädit, katsotaan miten tää toimii. Eli painetaan tosta ja set. Onks nyt niinku... Tälleen voi vaan ajaa prätkällä vakkari päällä. Mä en ikinä aikaisemmin oo testannut vakkaria prätkällä, mut on kyllä jotenkin tosi oudon tuntusta. Mut kyllä mä voisin kuvitella, että tää on rento, jos ei jotain isoa, tylsää, suoraa tietävää, niin heittää vakkari päälle ja kaasukäsi voi lepäillä sitten. Ei tarvi koskea stongaa, näin se pyörä vaan ajaa itse itseään. Ja voi niinku vääntää kaasua, niin sit se aina palaa tohon sataseen näköön. Jos haluu pudottaa vauhtia tosta vaan alas, niin päästään alaspäin nopeudessa ja tosta ylös päästään ylöspäin. Tosi helpon tuntunen tuo vakkari. Mä voisin kuvitella, että tää ei ole semmoinen varuste, mitä välttämättä niinku arkisesti ajattelisi, että tarvii, mut olisi kuitenkin kiva olla. Mut tän prätkän hinta on kyllä noussut. Jos vertaa noita aikaisemman vuoden MT-09, niin on kyllä hinta noussut. Ja mä veikkaan, että nää lisävarusteet, mitä tässä on mukana, niin on tuonut myös sitä hintaa sitten lisää. Voitais mennä tonne pikkuteille vähän ajelee, testaa, miltä nää hitaammat nopeudet tuntuu. Ja vakkari menee näköjään pois päältä, kun painaa vaan kytkimen pohjaa. On kyllä törkeä siistin kuulne, poksuu kivasti. On kyllä tosi rennon tuntunut prätkä ajaa. Kyllä mulla on vähän ikävä mun vanhaa MT-09, mikä meitsillä oli silloin joskus. Mä tykkäsin siitä prätkästä tosi paljon ja kyllä mulla on ollut semmonen asenne, että mä voisin ihan hyvin tulevaisuudessa omistaa uusiksi MT-09, koska tää on semmonen prätkä, mikä on tosi tasapainoinen niin kuin ominaisuuksiltaan. Tää uusin varsinkin niin kuin ulkonäöltä edustaa just sitä, mistä mä tykkään tosi paljon. Tää on semmonen niin kuin tosi sporttisen näköinen. Tähän asti mun lempi Yamaha MT-09 on varmaan ollut just se 2020 vuoden, se missä on neljä ajovaloa edessä.
Se on mun mielestä ollut semmonen just aggressiivinen, kaikista tyylikkäin, koska siitä edellinen oli vähän semmonen vanhanaikainen. Ja sit taas se 2022 vai 23 vuoden, niin siinä on semmonen yksi kirkas ajovalo vaan keskellä. Niin se ei ollut niin makeen näköinen mun mielestä kuin esimerkiksi tää. Mennään tästä vaikka suoraan eteenpäin. Tosi hyvän tuntunen kaasutuntuma tässä. Tää tuntui tosi helpolta niin kuin hyppää tän rätkän kyytiä lähtee vaan. Ja yksi ominaisuus, missä mä en ehtinyt edes mainita tossa motorilla. Eli mitä Yamaha on tehnyt tälle moottoripyörän ilmaboksille, niin muokannut tähän tankin päälle nämä ilmanottoaukot, mikä sit niinku amplifiaa tän moottorin ääni, ja mä huomasin sen tossa motorilla. Musta tuntuu, että näit just moottorin tai toi niinku ilmanottoääni, tosi siistin kuulonen, erottuukin joukosta, kun ajelee tossa motorilla varsinkin korkeimmissa kierroksissa. Mennään vasuriin tästä. Tuo on niin hauskaa downshiftaa tällä pyörällä. Tuo on jotenkin tosi, niinku, tosi sulavan tuntust vaihtaa vaihe tällä. Niinku nimenomaan alaspäin, tosi sulavan tuntust. Tää ei silleen niinku tyssää niinku perinteisesti. Siis melkein oikeesti ihan kuin ei osata automaattiautoa. Et mun Yamaha MT-09, niin siinä ei ollut läheskään näin tämmönen niinku sulavan tuntunen tää vaihteen vaihtaminen. Et tää quickshifter on kyllä jotain, mistä saman tien voi sanoa, että jää. Kyllä miettii sitä tästä moottoripyörästä ominaisuuksilta. Tää Akran täysputkisto, siis pakko sanoa, että on kyllä ehdottomasti tämmönen putkisto, mikä kääntää katseet. Tästä lähtee ihan törkeä siistin kuulinen ääni. Mä haluan tässä vaiheessa kiittää Yamaha Center Vantaat, että annoitte mulle tämmösen prätkän koa joo. Tää nyt on mullekin tosiaan tämmönen ensi kosketus tähän MT-09, että jos sä haluaisit nähdä tästä moottoripyörästä esittelyvideo, niin ehdottomasti kommentoi alas, jos mun pitäisi tehdä tästä semmonen vähän in-depth esittelyvideo. Et mä en todellakaan muista, mitä kaikkea uutta tässä moottoripyörässä on edelliseen generaatioon, mutta jos sä haluaisit kuulla niistä lisää, että mä esittelen tämän moottoripyörän, niin ehdottomasti kommentoi alas, niin kuvailen sit pikku esittelyvideo tästä MT-09. Siis kuunnelkaa nyt näitä ääniä oikeesti. Ihan törkeä siisti toi boksuminen. Tohon ääne ei kyllästy, tohon ääne ei todellakaan kyllästy. Fiilistellään vähän tämän moottoripyörän ulkonäköä. Tässä on just tää uusi maski, mistä mä puhuin. Katsotaan tätä vähän paremmin. Eli tässä on niinku kaksi tommosta tosi aggressiivisen näköistä ajovaloa, missä mä tykkään tosi paljon. Tossa keskellä näyttäisi olla niinku perusajovalo, ja sit saisiko tosta niinku kirkkaan saa näköjään viereisestä päälle. Leri-vilkutkin tästä löytyy, ihan niinku asiallisen näköiset mun mielestä. Ja mä en oo varma, että eikö tässä vakkarina on vähän pidempi toi kilmetellinen, että sekin on näköjään sirompi tässä moottoripyörässä. Mut tosi siistin näköinen kokonaisuudessa tää uusi lookki. Mä tykkään tosi paljon. Ehdottomasti on semmonen moottoripyörä, minkä mä voisin omistaa jossain vaiheessa. Näiden hinnat on vaan vähän korkeita, niin melkein täytyy odottaa itsekin, että näiden hinnat pikkuhiljaa laskee, niin voisit nappaa jossain vaiheessa käytettyyn tämmösen tai jotain vastaavaa. Mutta tää titaaniputkisto, mä ainakin oletan, että tää on Akran täys titaaniputkisto. Tosi mageen näköinen, kyllä tämmösellä voisi niinku päivittää ajella. Ja tässä taisi olla kaiken näköistä tekniikkaa myös uusiutunut tässä mittaristossa, koska se on vaihtunut kokonaan. Jos mä en väärin muista, niin SP-malli, niin siinä on avaimeton käynnistys, eli avaimet voi vaan jättää taskuun ja käynnistää. Ja tää mittaristo, niin tän saa jotenkin mun tietääkseni yhdistettyä puhelimeen. Mut mä nyt en viitti liikaa yksityiskohtiin mennä ton mittariston kanssa, että mä sählään ton liikaa, mä en tunne prätkää tarpeeksi. Mut just, että jos haluat nää esittelyvideo tästä prätkästä, niin ehdottomasti sit käydään niinku kaikki tekniikat läpi ja kaikki nää ajo-ominaisuudet. Mut oli pakko hetkeksi pysähtyä ja arvostaa, että moottoripyörä ulkonäköä tosi siistin näköinen. Sielläkin traktorikuljettajat kääntyy kattoo tätä prätkää, kyllä tää on tosi mageen näköinen. Lähdetään vaan takas tien päälle. Tai itse asiassa kuunnellaan vähän, miltä tämä moottoripyörä kuulostaa nyt, kun ollaan saatu konekin lämmitetty. Annetaan pikkusen lisää happea. Onhan tuo ihan törkeä siis niin kuulonen. Mut siis just jonnekin radalle mä haluisin päästä jollain tämmöseen MT-09. Olis salee tosi hauskaa päästä. En oo koskaan käynyt radalla ajelemassa. Tulis niinku sekin kokemus. Sais senkin koettua. Mut sit ylipäätään, että sais vähän tätä niinku... Sais varmaan siitä radalkin vähän tota kaasuvääntöhimoa pois. Koska eihän näin yleisillä teillä pysty tämmöseen oikeesti pitää niin paljon hauskaa kuin mitä esimerkiksi radalla. Se pääset tämmöseen MT-09 ykkösvaihteilla jo kovempaa kuin mikään tie sallii Suomessa. Täällä on onneksi suht nätti sää. Pikkusen pilves on aurinko, mutta täällä on kuitenkin lämmin. Täällä on joku plus 20 astetta tällä hetkellä, niin ei tarvi onneksi palella, mut lokakuun puolella ollaan. Viimeisiä ajokelejä oikeesti vedetään. Tässä on nyt ajettu sen verran, että aletaan mennä takas tonne Yamaha Centerin puolelle palauttaa pyörää. Mä voisin kyllä hyvin lähteä tän prätkän kanssa himaan. Tää oli tosi hauskaa ajaa. Mut siis, mitä mä haluaisin nähdä oikeesti Yamahalta seuraavaksi, olisi se Yamaha R9. Just niinku tää CP3 kone, mut semmosessa kunnon kyykkyrungossa. Semmosesta on jo niin kuin
ollut puhetta ja on tullut niinku huhuja, että Yamaha semmoista rakentaisi. Se olisi just siisti platformi niinku silleen, että jos Yamaha R7 kiinnostaisi, mutta haluaisi pikkusen vielä lisää sporttisuutta, niin mä uskon, että tämä CP3-kone kyllä toimittaisi tosi hyvin. Ja itse asiassa siitä Yamaha XSR900, niin siitä on se GP-malli. Semmoinen itse asiassa oli tossa Yamaha myymällä, se oli tosi siistin näköinen ja no se on jotain sinne päin, jotain sinne Yamaha R9 suuntaan. Mutta tosiaan olisi siistiä nähdä kyykky Yamaha tässä CP3 koneessa. Tuohon ei kyllästy tuohon poksumiseen oikeesti. Mennään tästä oikealle tuonne Yamaha Centerin puolelle. Tää on kyllä ikävää, että ajokausi alkaa päättyä. Mä en todellakaan oo valmis lopettaa moottoripyöräilyä. Mun puolesta nää ajosäät, siis nää vois jatkuu vaan ympäri vuoden. Pitää varmaan muuttaa ainakin lämpimään, että pystyy nauttimaan moottoripyöräilystä enemmän. Mennään tähän näin parkkiin vaan. Nyt on Yamaha MT-09 testi ajettu. Tosi siisti moottoripyörä. Mä haluan vielä tässä vaiheessa kiittää Yamaha Center Vantaat, että annoitte mulle tämän prätkän koeajoon. Oli tosi kiva, että ehti vielä tämän vuoden puolella ajella tällä prätkällä, niin saa itsekin oikeasti ensi fiiliksiä tästä moottoripyörästä. Ja jos haluatte nähdä tosiaan esittelyvideo tästä, että mennään niinku syvemmin detaileihin, käydään läpi näitä ominaisuuksia, mitä tässä moottoripyörässä löytyy, niin kommentoi alas ehdottomasti. Ja kommentoi myös, että minkälaisia muita moottoripyöriä sä haluaisit nähdä mun esittelevän tällä kanavalla. Mä otan ehdottomasti ehdotuksia vastaan ja haluan kuunnella just, että minkälaisia moottoripyöriä teillä on mielessä. Se helpottaa tosi paljon mun mielestä ostopäätöstä, kun pystyy esimerkiksi katsoa moottoripyörässä, mistä on kiinnostunut tai harkitsee ostavansa, niin pystyy etsiä siitä jonkun esittelyvideon, missä ollaan rehellisiä ja kertaa vähän näistä kaikista ominaisuuksista näin. Kanava on kasvanut huimasta tässä kesän aikana. Kiitos tosi paljon teille kaikille tuesta ja kommenteista. On tosi kiva vastailla teidän kysymyksiin ja tosi positiivinen fiilis on ollut kuvalla näitä moottoripyöräesittelyvideoita. Ehdottomasti tilaa kanava, siitä on tosi suuri apu mun kanavalle ja tykkää videosta, jos tykkäs tästä. Ja kommentoi alas, mitä mieltä sä olit tästä Yamaha MT-09. Mikä generaatio MT-09 sun mielestä on siistejä ja onks tää semmonen moottoripyörä, millä sä voisit kuvitella ajavasta tai harkita ostavasta. Ajakaa kaikki turvallisesti ja nähdään seuraavan videon parissa. Moro!